kun mietitään näitä meidän ikääntymisen haasteita ja tuottavuutta, niin ei oikeastaan ole yhtään puhetta, etteikö teknologia mainittaisi niin kuin tulevaisuuden. Jossakin vaiheessa puhuttiin niin kuin mahdollistajasta, mutta nyt hetkittäin tuntuu, että se alkaa olla myös elinehto. Meillä on tosi paljon tietoteknisiä välineitä käytössä ja Tandem on ollut ensimmäinen, josta mä koen aidon 100% hyödyn mun työhön. Se kuorma sekä ajankäytöllisesti että aivokapasiteettikäytöllisesti on vähentynyt ihan merkittävästi, että ennen jos se kirjaaminen oli se inhokkihomma, niin nykyään se on se suosikkihomma, koska se käytännössä hoituu lähes puolesta. Potilaat on pääosin suhtanut tosi positiivisesti siihen, että meikäläinen lääkärinä pystyy käyttämään enemmän aikaa heihin, eikä tarvitse käyttää enemmän kirjaukseen. Pystyy paremmin jutustelemaan potilaan kanssa ja saamaan ehkä kokonaiskuvan tilanteesta paljon paremmin. Tavallaan se tuntuu olevan niin kuin aika inhimillinen väline ihmiselle, että se ei tunnu sillä tavalla niin kuin tekniikalle. Katsottiin markkinoilla olevia ratkaisuja. Tämä sitoutuminen jatkokehittämiseen, asiakaslähtöinen toiminta ja se kokemus ja palaute siitä tavasta, millä työtä tehtiin, oli äärimmäisen hyvä Tandemin osalta. Ja yksi perinteinen kysymys tietysti meillä on aina pilotin yhteydessä, että olisitko valmis luopumaan tästä kokeilusta teknologiasta. Ja kyllä se vastaus oli, että eivät ole. Ikääntyneiden palveluissa on myöskin ollut tätä niin kuin nopeutumista ja varsinkin sieltä on tullut, että tämä täytyy saada niin kuin kaikille työntekijöille. Tandemissa myös aina kun laitat viestiä tiimille, niin tietää, että siellä on sote-ammattilainen vastassa, niin se asian esittäminen sinne on äärimmäisen helppoa. Että puhutaan samaa kieltä niin sanotusti. En voi muuta kuin suositella.